Voi pojat. Tämä touhu jatkuu. Toi, mä aloitan vaan ihan suoraan, koska mä voin ja mä kykeneen siihen, heti kun mä vaan löydän sen pelin täältä. Oho, mä en oo edes avannut Coke Galaxy. I'm a professional, I swear. Mun piti aloittaa tosiaan aikaisemmin, en aloittanut. Joten mä ajattelin, että mä aloitan vasta 6:00, mutta mä en jaksanut istua vahdaten seinään siihen asti, joten tuli siihen tulokseen, että mitä se helvettiä mä nyt klikkasin. tuolla on Alone in the Dark 2. Yes, videopelejä. December 22. Joo, eiköhän toi intro olla nähty vallan mallikkaasti tähän mennessä. Mikä helvetti mä jäin? Mikähän se on se mun edellinen tallennus? Nää on kaikki kysymyksiä, mihin mä en osais vastata millään tavalla. Vielä paskempi on olla elossa. Ei taas tää musiikki! Oh, for fuck's sake! Why is my hell back here? Why have I returned to this living agony? Okei, mitäs? Okei, meillä on 14 HP. That's not very good. Meillä on asioita. Mitäköhän mä oon viimeksi yrittänyt edes tehdä? Se oli eilen, mutta luuletteko te, että mä oikeesti muistan jotain niinku päivän taaksepäin? Mikä tää vehje on? Tää näyttää niinku joltakin sellaiselta vekottimelta, että tällä voisi tehdä jotakin. Tyhmin pistän kolikoita tänne. What? You find a bottle of whiskey? Tää taitaa olla joku esine, jonka mä oon eilen heittänyt tähän. Eli toisin sanoen ei ollut mikään juttu, mikä mä olin missannut. Tänne teknisesti ottaen olin, koska mä olin jättänyt sen tuohon itse niin kuin mikäkin idiootti. Mut joo, noin. Siinä on kaappi, jolle mä en voi tehdä mitään. Toki näyttää siltä, että se voisi pushata pois se tieltä, mutta kai tää on joku semmonen, että se lähtee siirtymään itsekseen, kun keksii jonkun suuremman ratkaisun. Ai, se oli se viskipullo, mikä tossa maassa oli. Mä luulen, että se oli joku slotti. Nyt se alkaa runnoon tähän näitä tokeneita, mutta ei ne vissiin tee mitään. Okei! Mä haluan ton paperitelineen. Onks toi vessapaperia vai onks tohon vaan jokin toi? Ja jos toi on vessapaperia, niin miksi hitossa kukaan pitäisi vessapaperinsa tuolleen? Vai onks tossa niinku koukus tommonen teline, missä on vessapaperia? Mä katsoin esiin, että tossa on vaan niinku jossain piikin läpi tökätty joku nippupaperilappuja. Okay. No siis totta puheen, mä tiedän tällä hetkellä, mitä mun pitää tehdä. Eilen off-streamissä testailin näitä touhuja ja mä en näköjään osaa enää mennä mihinkään. Eilen tosiaan off-streamissa testailin näitä touhuja ja olipa se very jolly guy, kun se hyppeli tuolta alas. Mut niin. Hetkinen. Mä luulen, että mä pääsin tuonne portaiden taakse. Mitä helvetti? Mut joo, tosiaan. Mä off-streamissä testailin asioita. Hassu näköinen, kun tuo kokihattu vaan keikkuu tolleen villisti puolelta toiselle. Miten sä et tunnista vaan, kun mulla on joulupukipuku päällä? Anyway! Niin toi. Tässä oli tosiaan sellainen juttu, että tää It's Closed -mesta. Mun täytyy käyttää viinipullo tähän. Koska se on loogisin ratkaisu ikinä. Jos ovi on lukossa, niin runnon viinipullo siihen. Joo, tonne ei olla menossa. Tuo on auki, mutta siellä ei ole mitään hyödyllistä.
No niin, tosiaan, en niinku... Mä tosiaan katsoin netistä tämän ratkaisun, mulla ei ollut niinku... absoluuttisesti mitään hajoa. Mä tiesin, että tuolla viinipullolla pitää tehdä jotakin. Mä eilenkin koko ajan pyörittelin sitä käsissäni tätä putelia, että... This has to be a thing of some renown, and it should probably do a thing at some point. Mutta ei. Ei, tämä poisoned wine on avain. No siis... niin. It's closed. Meneekö se mun viinipullo nyt sinne? No siis mä en oikeesti kattonut mitään muuta kuin muuta... Ääh! So that happened. Tallennaapas peli tuo. Maybe I should save my game. Tää on niinku niin counterintuitive ratkaisu. Siis tokihan tää peli kertoi mulle jossain vaiheessa sen, että hei, tuo. A bottle of wine can open many paths in life tai jotain muuta vastaavaa. Mut ei mulla nyt ikinä tullu mieleenkään, että mä niinku droppaisin sen tähän ovelle. How was I ever supposed to figure that shit out? No, katsotaan mitä tapahtuu. Hetkinen, sniikkasiks mä oikeesti tänne niin, että mua ei huomattu? What? Oh shit. Vähäks mä oon ninja. Okei, joo, se jäi sinne. Lol. Pyssy. Oh. Onks toi muuten sama logo kuin tossa alhaalla? Ei ihan. Melkein. Pystyykö sitä työntää? Meneekö tähän niitä kolikoita? Where's my token? Tuo aukos ovi? Tässä pelissä on niinku maailman hilpeimmät musiikit. Mä vaan kyseenalaista kaiken. Miksi? Se on Redcoat roikkumassa. So, wait, why did the door open? Voi pojat, löydettiin takki. Bulletproof vest, take! How use? Fuck yeah, nyt me ollaan luodin kestäviä. Oliks tää mitään muuta? Find a Thompson. Ahaa niin joo, kun mä menetin sen edellisen. Totta. Mikä ihmees viiden kääpiön sängyt nämä on? Jää helvettiä nyt taas. Voi meillä on kuin yksi kääpiö tää mestas. Niin. Mä en ymmärrä. It's a weird place, man. It's a weird place. Jos mä runnoin tähän ton mun toisen tokeni. Ootakas vähän, tallennetaan ensin. Sneaky tiki. Use a thingamadinga. Soitti vähän eri tunne. Mistä se on kolikko? On.
miten mä erotin noissa pikseleistä, että se oli kolikko? Vähäks mä olen pikselimestari. No siis, jos tää saakin, tossa on tommonen luukku. Tossa on tommonen luukku ja niinku tollanen teline. Niin jos tää olisi ollut tällä puolella ovea, että mä olisin nähnyt, että siihen voi laittaa jotain, niin ehkä mä olisin yrittänyt laittaa siihen jotain. Mut juman kautta, kun se on tuo väärällä puolen ovea. Hei, joo. Okei, doubloon. Mitäs mä laitan tän... doubloonin tuohon. Tuohon, tähän vehkeeseen. Pistä doubloon. Doubloon ei tee mitään. Ok. No, aika mennä tappamaan porukkaa. Ehkä... Tää Bulletproof Vest tekee musta nyt täysin kuolemattoman näitä Runquisteja vastaan. The Thompson's jammed. No, mitä? Älä nyt viitsi. Saakeli kerrankin, kun mä pääsin eteneen, et sä nyt oikeesti voi tehdä mulle näin. Jätä koukku siihen. Okei, mulla on jammed Thompson. Ja helvetinkä hyötyä mulle siitä nyt sitten. No, ehkä mun pitää tappaa nää jätkät täällä. Mulla on 14. Onks mä oikeesti kuolematon luoteihin? En. Joo, okei. Okay. Ehkä mun olisi pitänyt sittenkin vaan... hyväksyä se, mitä mä olin tekemässä siinä äsken. I should have committed. Paistinpannu. Hakata se sillä. Paistinpannu on paras kaveri. Oh shit, okei, toi armori on ihan oikeesti niinkun... Armori antaa kuolemattomuuden luoteihin, mutta vain tietyks aikaa. Mutta mitä mä teen jumittuneella Thompsonilla? What do? With a jammed gun. Loading clip, sword stick, chess and magic, flying dutch, derringer, frying pan, crown. Mikään näistä ei nyt varsinaisesti avaa mulle ratkaisua. Eikä tietä voittoon. Tai parempaan elämään. Mä en ole saakeli kruunu. What to do with crown? Ja koukku. No ei oo paljon esineitä, millä ei oikeesti oo mitään merkitystä. Mä näytän kehittäjien naamakuvia.
sakeli devaajat. Aina pistämässä omia kuvia videopeleihin. No toikin on vaan close. Niin, mulla on nyt tota... Mulla on nyt Thompsoni. Mä en tee sillä mitään, koska se on jammed. Mutta miten avaan jumittuneen Thompsonin? Mä unohdin, että toi oli taas täällä ylhäällä toi viskipullo. Doubloon, Thompson, Loading Clip, Sword Stick. Millä mä korjaan Thompsonin? Hetkinen muuten. Tuli yhtäkkiä mieleen yksi asia. No, batteri loppu. Miten minä nyt voin elää? Ei jää nyt takaisin! Ai perse sun kanssa. Onks tuolla vielä se saves? On! Kääpiä, protect me! Hei! Okei, kääpiä ei suojelu mua. Paska kääpiä. Mihinkä tosta katso se yksi jätkä, joka tuli pihalle? Katsotaan. Sitten olisi kuitenkin saanut joku todella tärkeän esineen. Sitten olisi saanut joku most important itemin. Okei, toi jäbä on niinku, he's dead. Mä kuoleks säkin? No. Okei, eikä sillä ei ollut mitään merkitystä, että... Jäikö se sinne vai ei? Onko sillä mitään merkitystä, että kummalla kun mä avaan tämän? Tuohon ilmestyy toi Doubloon sen jälkeen, kun mä... Okei. Okay. Se tiputtaa ton kulta Doubloona tuolta... Mikä on Doubloona? Doubloona? Joku semmonen. Se tiputtaa ton kulta Doubloona tuolta pihalle, jos... laittaa sinne kultaisen tokenin, mutta kun pistää pronssisen tokenin, niin saa vaan ton oven. Joo. Tää on kuitenkin joku most rarest chest, tää vaan ei toimi. Okei, okay. Thompson is jammed, okei. Okay. Joo, no sitten ei auta muuta kuin loadata toi peli. Mitä helvettiä tällä tekee? Jos mikään laittaa sitä duploidaan siihen... Kolikopeliin.
tunnistaako he sen rahaksi. Put money in machine. Get more money out of machine. Okei. Okay. Dublona ei hyväksy kolikkopeli. Katsotaan, että kruunostakin on hyötyä. Se näkyy joku epämääräinen pikseli, joka on eri värinen kuin muut. Mut. Näytä nyt se pikseli. Tossa. Mikä sinä olet? Olet vain satunnainen pikseli. OK! Morjesta vaan, Demon Oxyus. Tervetuloa katsomaan tätä. Se oli paljon tyhjiä pätkiä, mä en vieläkään tiedä, että mitä tämä on. Missä hämikset? Hämikset... Ne on kuollut, oletettavasti. Mä en ole ihan varma, mitä siellä edelliselle mansionille tapahtui, mutta me ollaan nyt jo toisessa mestassa. Hämähäkit tosiaan jäivät sinne edelliseen kartanoon. Nyt mä vaan olen hyvin mystified sen kanssa, että mulla on konekivääri, mutta se on jumissa. Me saatiin kolikko. Mitään hyvä, mitä sillä pitää tehdä. Miega. Käydä miega. Sitten mulla on kauhean määrä jotain esineitä, mistä mulla ei ole mitään hajuakaan. Paistinpannu. No sitä voi käyttää aseena, mutta niinku out of that, I don't know what to use it for. Hetkinen, voiko pistää paistinpannun? Voiko se saakeli dublona sulattaa? Mä en tiedä, miksi mä tekisin niin, mutta kaikki on kokeiltava. Also, mikä tämä kivipaasi on? Jos mä laitan tähän sen kruunun. En mä ymmärrä, miten tämä toimii. Pistä toisiin. Ei. Pistä tuosi. Okei, tää kivipaasi on myös aivan täys mysteeri. No idea what to do with it. En mä usko, että sillä on varsinaisesti mitään merkitystä ehkä kumminkaan, mutta jos on, niin en tiedä mikä se on. Sitten, no ei, toi on käytetty jo. Sitten on tämä. Tämä mysteeri. Näitä voi pyörittää, mutta näistä saa ainoastaan ton. Ah, niitä saa hidastettua. Herra Jumala, olen keksinyt universumin uudelleen. Morjens vaan Tseragia, tervetuloa Streamin pariin. Okei, ruutu risti pata herttä. Mä en tiedä, että näitä voi hidastaa. Koska kun kerran tämmöstä pökäyttää, niin se pyörähtää kokonaisen ympyrän. Kuinka mä sen äsken sain tehtyä? Okei. Okay. Noin. Okei, okay, se oli... Hitto, mä unohdin jo, miten se meni. Tsao ja näin poispäin. Ensimmäinen kysymys on, että mitä aktuaalista vittua? Alone in the Darkia. On hyvin kummallinen videopeli. Näitä on vielä monta jäljellä. Ja kyllä mä olen pukeutunut joulupuviksi. Tämä hämää yhtä kääpiöä. Älä kysy, koska mä en itsekään ymmärrä. Sitten ristipata ja herttä. Risti, sitten pata. Voisitko se näyttää nyt? Kiitos. Ja herttä. No, auttais tosi paljon, jos mä näkisin nämä. Oh, come on. Peli!
rauhoitun niitä kuvakulmia skas. Kyllä, kiitos. Noni. Nyt ne on oikeassa järjestyksessä. Dress up puzzle game. Melkeinpä joo. No ykkösessä ei pukeuduttu mihinkään, tässä kakkosessa on pukeuduttu jo luotiliiveihin ja tähän joulupukkipukuun. Mitä helvettiä? Eikö tämä nyt ollut oikein? What? Miten tää nyt ei mukaan oikein? Tän pelin tuntien, tää saattaa haluta multa jotain aivan muuta kuin se, että mä teen ne niinku tässä seinällä on. Vai pitäisikö mun muistaa, kuinka ne oli siellä saakelin ulkona, kun siellä ulkonakin oli sellainen korttipeliputsele. Jumalauta, jos ne pitää laittaa siihen järjestykseen, missä ne oli siellä pihalla, niin... Ei perse. Montako vaihtoehtoa meillä on tässä näin, jos mä kokeen ne kaikki vaihtoehdot? Odottakaas nyt. Sen mä muistan, että jos nää menee samalla lailla kuin ulkona, niin tämä... Kuvakulma? Kiitos. Tämä oli ruutu. Ja sitten... Oikealta vasemmalle. Aina voi kokeilla. No. Perhana. Aina yhdellä ohite. Noni. Are you not happy with my puzzling prowess? Ei se varmaan oo. Tässä puhuttiin kuninkaista ja kuningattaresta, mutta tää on yhäkin Chess and Magic. Nää liittyy shakkiin, jotenkin kai tässä tulee joku shakkipuslekin vielä. Oh god. Ellei tässä sitten ihan oikeesti vaan joku vihje. Chess and magic. If the White Queen seeks the throne, the king must empower her. May the amulet laid in the center of the sign open the doorway to space. That is the key to the royal gambit. Translator's note. This Gaelic poem might have helped Crowley to defeat Tartakover, the man who fed the devil in the box with gold. Joo, ei tästä oikeesti ollut mitään apua. Kyllä toi on täysin shakkihint. Niin, ainut vain, että mä tosiaan en ole nähnyt mitään shakkiin liittyvääkään tässä pelissä, mutta mä vaan sain tällaisen tappamalla joku kaksi seinästä roikkuvaa kättä. Niin. Niin. Mutta mä vaan mietin, että olikohan se taas joku tuplamerkitys, että se on silleen, että mieti shakkia, mutta pelikorteen. Jotain muuta yhtä älytöntä. Meillä on... No tää miekka. Se on mitään hyötyä. Derringer, joka on maailman paskin pyssy. Morjesta vaan Juke. Joo, mä oon ne... Mä olen ne rare-emotet sieltä jo napannut. Mutta oletko sinä katsastanut minun rare-emotejani? Näkyvät vain Frankerfacesille. Mut joo, noin. Meillä on säkki. Tänne menee joulupukkipuku. Niin on Jukio. No itse, mä kuulin sitä Jukio-striimistä sellaista, että ne laittaa mainoksen joku 5 minuutin välein. Mä olin silleen, että ette te nyt oikeesti on tosissaan ne. Menin katsomaan, niin nehän oikeesti laittaa mainoksia siihen joku 5 minuutin välein. Silleen, oh god. Also, osa niistä Jukio-emoteista on aivan järkyttävän näköisiä. Mäkin osaan saakeli tehdä parempia. Se on todistettu. Mutta niin kun, osa niistä vaan niin kun,
Ne on niin huonosti ripattuja. Niistä näkyy tummalla taustalla sellaiset valkoiset saakelin pikselireunukset. Ne on ihan järkyttävän näköisiä. Joo, siis kyllähän mullakin on Power Ranger emotet sun muu, mutta niinku se vaan niinku RAREHOTEJA! Okei, okay, I get it, man! I get it, you need the rares, man! You need the rares in your life! Okei, okay, mutta nyt tämä putsle. Meidän on ratkaistava tämä, tai muuten mulla menee 1000 vuotta tämän pelin läpäisemiseen. Koska sen mä muistan, että tuo oli RARE! Siis tuo oli tuo oli tota The Hearthstone Dwarf. Dwarfit ne ovat kaikkialla. Memerangerit on korttipeliä muotet. Niin. Huutonettiin vaan hullulla rahalla. Mut niin, tosiaan. Kuinkas tää nyt menikään? Kuva, please. Mä en nyt viitsisi mennä sinne ulos asti. Ei kun en mä edes pääse sinne ulos enää. En mä voi mennä sieltä kattoo, että missä järjestyksessä nää sijaa oli. Olisikohan mulla yhtään tallennusta niin kaukaa? On, itse asiassa. Mä seivaan tän tähän. Mikähän se näistä oli? Varmaan toi. Plop. Sitten mä loadaan tuon ja käyn katsomassa, että... Ja tää tosiaan löytää tän alkuperäinen puku ennen kuin tää päätti ryhtyä joulupukiksi. Niin mä käyn tsekkaa sitä täältä näin, että missä järjestyksessä ne oli. No, se on nyt tullut. Jos tää on se ratkaisu, niin mä flippaan shittini. Muurahainen menee pois. Tätä peliä ei ole tarkoitettu sinulle. Ehkä mä jäin kiinni. Noni, siinä. Hertta, pata, risti ja ruutu. Siis hertta, pata, ruutu ja risti. Tos meinaan oli ruutu. Ennen kuin mä avasin ton luuku. Hertta, pata, ruutu ja risti. Ah, elikkä tää vaan pitää kääntää. Eikö muka toikaan ollu oikee? God damn it! Morjessa vaan Akeona. Kyllä, täällä on James joulupukki ja päässyt vauhtiin. Kauheesti at-merkkejä. Sellaisia minä haluan nähdä kauppailmoituksessa, niin pelkkiä ad-merkkejä. Se ei ollut toisen ratkaisu. Mitä vittua nyt? Se ei kirjaimellisesti se ratkaisu ei ole se, mikä on siellä ulkona. Se ei ole toi, mikä on tuossa seinällä. Tässä luki jotain. Otakas vähän. Olikohan se tässä? Carnby. Carnby. Tässä oli jotakin. If you read this, it means I am dead. The Saunders child was kidnapped by One-Eyed Jack. Ja tuossa lukee, että I am sure that one of the solutions is in the cards. Remember our poker games. Remember our poker games. Mä en ole elänyt tämän miehen elämää. Ja kirjaimellisesti ainut kohta, missä me tavattiin toi mies, jonka noutti mulla on taskussa, niin oli tän pelin alkudemo, missä se kuolee, ja sitten tällä itse jätkällä me löydetään se kuolleena. Se oli joskus yhdessä pelassa. Eka oli lyhyt ilmoitus ja loppuviesti täytettiin at-merkeillä, kun myytiin jotain. What? Okay.
Remember our poker games. Pitääks mun niinku vetää joku ässä suora noista? Pelkkiä herttoja. Mikäs jumman kautta sen parempi on kuin 4S:ää? Peli. Peli, please. Mä en... What the fuck? Kun jos tos on noiden korttien arvot... Väri suoraan parempi. No, mutta... Mulla on siinä nyt 4 herttaa. Eikö se ole samalla väri suora? I am confuzzled. 4 lievästi mahdoton, niin. Se on niinku... Mä oon nyt kokeillut totakin, että mä niinku laittaisin toi ruutu, risti, pata ja hertta. Vaikka toi nyt kuitenkin on suora. I am utterly confused. Wait, noita on vaan 4, niin. Normaalissa kädessä pitäisi olla 5 korttia. Eikö mä näe niinku mitään muuta voittomahdollisuutta 4 kortilla kuin just joku 4S? No yleensäkin 4 samaa. 4 kingiä. Eikö sekin olisi ihan jees? Ei se nyt 4S voita, mutta... Tosiaan tääkin mä oon käyttänyt jo, toi gambling machine. Remember our poker games. Mitä mun on niinku pokerista täytyis tietää, että mä onnistun tässä? What the fuck? Jos joku tietää enemmän pokerista kuin minä, niin... Saa kertoa, koska... Se on ärsyttävää, kun peli sisällä tulee jotakin, missä sun täytyy oikeasti tietää jostakin toisesta asiasta. Terveisi Silent Hill 1 ja osaa oikeasti soittaa pianoa. Saatana. Vähän mä pokeria osaa pelata, mutta niinku en mä ymmärrä, mitä tää musta haluaa. Mä oon kokeillut tätä ihan perussuoraakin jo. Tääkään ei tee mitään. Mä en tiedä, mikä tää passageway tänne mukaan pitää saavueta. Ja nimenomaan vietä mihinkä. Luulis, että tää peli jonkun, you know, ääniefektin tai jonkun antais. Siinä vaiheessa, kun sä olet tehnyt sen oikein. Kui turhauttavaa olisi, että se
ei edes kertoisi sulle, että sä oot tehnyt sen oikein, tää on joku ovi auennut joku 5 kertaa nyt, kun mä oon noita pyöritellyt ja... Mä en vaan oo nähnyt sitä. Remember our poker games. Helvetistäkö minä tiedä? Mulla on näitä 2kin näitä notesia. Mulla on näissä eri tiedot. Detective's notebook. Carnby. Se on se ensimmäinen. Sitten mulla on toinenkin tällainen. Carnby. Joo, se, tässä on ihan täsmälleen samat tiedot. Jostain syystä joku esineet on kloonautunut mun taskussani. Mä en niinku oikein ymmärrä, että mihinkä se liittyy. Hello Twitch, this Yu-Gi-Oh thingy keeps interrupting my ad marathon. Joo, siellä missäkin vähän. Jossain vaiheessa se chatti vaan niinku mutetettiin, kun ihmiset valitti mainoksista. Mutta siis niinku jotain rajaa oikeesti. 5 minuutin välein mainoksia, come on! Luulisit, että te saatte niinku jollakin, mitä siellä joku 30 000 katsojaa, niin luulisit, että silläkin saa ihan tarpeeksi ad revenue, kun laittaa joku jakson alkuun, tai jakson loppuun ja vaikka jakson puoleen väliin yhden mainoksen. Eikä silleen niinku, että koko ajan pelkkiä mainoksia. Noita mainoksia. Ei ollut halpaa luvat Yu-Gi-Ohi. No ei vissiin. Tästä valsahtavasta biisistä tulee jokin mieleen. Ei kyllä selvinnyt mitään sitä korttihommasta, vaikka miten koitin googlettaa. Oi kortit! Niin koitinko sä googlettaa tän pelin niitä kortteja vai yleisesti pokerista? Oli se silleen, että primet ja subaajat ei saa mainoksia. No siis, eihän ne periaatteessa saakaan, mutta siinä on vaan se, että ne kuitenkin pistää sen will be right back -kuvan siksi aikaa, kun ne mainokset pyörii. Niin se katkee joka tapauksessa. Joo, mä tota, morjesta vaan tosiaan Mäyrä ja Sienimarsu. Tervetuloa stream pariin. Mä kokeilin jo sitä, että pistin kaikki hertat. It did nothing. Palais jo. Niin, mä oon henkisesti yrittänyt lehauttaa liekkeihin tätä paskan kasaa jo viimeisen... Kuinkahan muuta tuntia mä oon tätä yhteensä pelannut? Minkä story, Yu-Gi-Ohin vai tän peli? Tää tosiaan on väkertänyt jo kaikki hertakki yhdessä vaiheessa. Who was the slave and who was the master? What? Mihinkä toi liittyy? Onks toi joku... Joku tota... korttipeli lore? Se ei tee mitään! Miksi? Hakkaan nää kortit tässä seinällä.
time for the slave to become stronger than the master. Hetkinen, missä niin luki? Tässäkö? It's time for the slave to become stronger than the master. Joo, niin siinä lukee. Carnby. If you read this, I can tell you that the gang make whisk in the cellar and transports it by boat at high tide from the cave in the cliff. Mä oon löytänyt tosiaan ton whisky brewing plantin. Se on tosiaan se, missä oli se slot machinekin siellä samassa huoneessa. Mutta, niin. You must rid the world of that filth and save the girl if you can. It is time for the slave to become stronger than the master. Niin. This is a very mystery. Ja mä jos sitä kautta lähdettäis kattoo, niin se oli silleen niinku, että stronger than the master, niinku strongest is the slave. Vaikka Jack, tosta noin otettais pelkät diamondit ja laitettais diamondit tuonne. Mä oon kokeillut sitäkin. Se oli niinku, se oli kirjaimisesti ensimmäinen varmaan, mitä mä yritin, pistää kaikki diamondit. Ja tää peli ei silloinkaan tehnyt mitään. Voi senkin vielä tehdä kuitenkin tässä. Ah, 3v1. You got a point. No, paitsi että äsken, kun mä näitä pyörittelin, niin se tosiaan ehti hetken olee silleen, että toi. Tosi ehti olee toi yksi herätta. Vai pitäisikö se master olla sitten niinku king? Eli, mikä se oli? Pata. Now the slave is stronger than the master. Ja siis, mä en edes tiedä, että viittaako se kyseinen paperilappunen tähän putseleen, mutta ainakin siinä puhutaan korttipeleistä. Siinä on ne 3 jackia ja king. Vai pitäisikö, siis tässä vaiheessa mä kokeilen vaan kaikkea. Pitäisikö noiden niinku ympäröidä king ja queen? Ei! Ei sitä. Mä olen niinku melko varma, että mä olen kokeillut lähes kaikki mahdolliset vaihtoehdot näihin. Että tää peli heittääkin niinku ihan täysin out of nowhere, että se ei edes oo mikään oikee putsele. Niitä voi pyöritellä vaan huvikseen, koska lololololol. Ja sitten tossa on toi saakeli pöntikkä. Tämä. Tämmönen kivipaasi. I don't know what to do with the kivipaasi. Mä oon yrittänyt siihenkin laittaa vähän kaiken näköistä, mitä mä oon löytänyt matkan varrelta. Mutta dubluunan, tämän kruunun. Tän koukkukäden. Ja sekin on jännä, että joku näistä esineistä, kun niitä kokeilee, niitä ottaa käteensä ja hinkkaa niitä hetken aikaa ilmassa. Muun muassa tää koukkukäsi ja sitten tää kolikko. Luulen, että oot jo ratkaisut tuon korttipalikkahomman. Niin no siis. Jaa. Se saattaa olla. Mutta siis niinku kun mä tulin tähän huoneeseen, niin nää oli jossain järjestyksessä. Ja tää ovi oli jo auki. Niinku, vai oliko se silleen, että tuolta tuli vihollinen? Ampuu mua yhtäkkiä.
Voi olla, että mulla on sitten täysin tietämättä sen ratkaisu. Mä en kyllä koskenut niihin muistaakseni millään tavalla, kun mä tulin tänne. Mut hyvä, että me tuhlattiin siihenkin ihan vitusti aikaa taas. No, mutta mulla on nyt tää Thompson, mikä ei toimi. It's jammed. Oliko kolikon käyttänyt? Eh. Se on mulla vielä taskus. Tää Dublon. Sen aikaisemman, sen nikkelimarkan, minkä mä löysin, niin sen mä käytin siihen slot machineen. Siitä mä sain kaksi tokenia, jotka mä pistin johonkin sähköurkuun, joista oliko se bronssinen tokeni avas oven ja kultainen tokeni tiputti tän Dublonin pihalle sieltä vehkeestä. Juu, siellä alhaalla, juu. Siihen mä käytin tosiaan sen nikkelimarkan, josta, joka antoi mulle ne kaksi tokenia, mistä mä äsken puhuin. Niin toi. Se on jo tehty. Mä tosiaan, mulla ei edes olisi tätä Dublonia, jos mä en olisi tehnyt sitä. Alone in the park. Morjesta vain lam. Olemme yksin puistossa kaikki. Ollaan kaikki eri puistoissa. Joo, niin. Niin tässä vaiheessa mä en keksi mitään muuta kuin let's go ham with these faggots. Hei jätkä, mulla on pyssy. Mitä sä siihen sanot? Mä mun ohi. Joo. Mata mou. Derringer is out of ammo. No niin, hyvä. And then I'm dead. Mulla tosiaan on luotiliivit, mutta pitäisikö mun niiden luotiliivien avulla vaan käydä pöllimässä täältä kaikki mahdollinen, minkä mä saan irti. Hui! Pitäis tappaa kaksi toisistaansa. Oh boy. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Niillä on pyssyt. Niillä on aseet. Nää ampuu ihan oikeesti. Olis vaan ampuneet ton kääpiökin vielä, niin olis ollut kyllä 5x5. Team killing. Tuleeko ne peräs tänne? Ei, ne jää kytikseen siihen. Totta kai ne jää kytikseen siihen. Miksi ne ei jää se kytikseen siihen? You're all faggots! One of you is gay! Se oli viimeinen tippa. Wupupupupu! Ampukaa toisenne! Sekin idiot. Kyllä niinku... niinku yhden maailman saatana idiootteja. Joulupukki vaan juoksee ympyrää niiden keskelle ja ne vasauttaa toisensa hengiltä. Onks mä edes yhtään hittiä tossa äsken? En! Oh boy! You guys are idiots! Mie käytin noita rappusia ylös ja alas monta kertaa, kunnes oli vain yksi jäljellä. Muut ampui toisensa. Aikamoinen lata ja se ei vaan kokemus voi kuvitella. Oh boy. No.
Mä selvisin siitä huoneesta. Hehlol. Oh boy. Oh no. Dang it! Okei, tässä vaiheessa alkaa olemaan vaan niinku... Toi seivas tappoi toisen niistä. Mä menetin ehkä armorini, mutta nyt niitä ei ole enää kuin yksi jäljellä. Mä koitan tappaa sen. Tää on ehkä vähän riskaapeli yritys, mutta... I'm ready for you. Tai sitten se edes tuu mun perään. Onko? Okay. Hämähäkki. Siinä niitä oli. Siinä niitä hämähäkkiä nyt oli. Onks tää vaan? Oh boy. And they're all dead. Ja multa meni HP:tä? Ei yhtään. Huoneellinen tyyppi ja hengiltä ja ammustakaan en laukassu. Idiootit. Hetkinen. What was the point? Nyt on kaikki kuolleita, joo. Mutta... Entäs sitten? Ainut joka on jäljellä on tämä, mutta sitä ei voi edes tappaa. Nyt mä pääsen tää patsaa luo. Voiko sitä työntää? Tätä patsasta ei voi työntää. Mut. Mikä hyöty tästä mestasta oli? What was the fucking Oh. Tuo oli se pointti. Älä ihan vielä. Mä löysin äsken esineen. Toisin sanoen mä en ole ihan vielä ainakaan jumissa. Ja tosiaan 11 kuusen palloista olikin biljardipallo. Täytyneen viedä se sinne bilishuoneeseen. Hello, Mr. Dwarf. Aha, uusi biisi. Herra jostas. Tämä peli muuttuu jännittävämmäksi hetki hetkeltä. Musiikki vaihtuu ja kaikki. Miksi tässä pelissä on näin hilpeät musiikit ihan oikeesti? Why? Hetkinen. Ei ollut muuten tää se bilishuone. Se oli tämä. Alright. Save. It's the wrong billiard game. Tähänkö pitää laittaa se? Ai niin, mä olin unohtanut mun viskipullo tänne. Ei tää kyllä mikään saatana biljardipeli oo, mutta... OK! Mä...
tykkään tästä biisistä, mutta... yhäkin tämä on jotenkin kummallinen. Tämä Alone in the Dark on jossain vaiheessa mennyt vaan niin kuin siitä, että tämä oli about Lovecraftian horrors siihen, että tämä on nyt kertoo piraateista. Otetaan miegga. It's closed. Tää saatana sirkusmusiikki alkaa uudelleen ihan vaan niinku vittuillakseen mulle. Hei, luuliks että avasit oven? Haista paska! Yarr, Swedish Woody, I'm coming for the booty! Mutta, mitä? Mikä se... olisiko se neuvo ollut se, että mun täytyy tappaa myös se kääpiö, että mä pääsen eteneen? Pitääkö mun tappaa se kääpiö? Kysytään näin! Pitääkö mun tappaa se kääpiö, että mä pääsen eteenpäin tässä pelissä? Onko sen kääpion kuolema niin kun tärkeä osa tämän pelin kokemusta? Ei. Okei, hyvä. Mä ajattelin, että onko tää peli nyt niinku lukittunut, koska se kääpiö elää. Vie viski kääpiölle. Ah, mutta... question stands. Pitääks mun tappaa se kääpiö? Vie viski kääpiölle. Mä voin lahjoa sitä viskillä. Hey Mr. Dwarfington. I come bearing gifts. Gifts of alcohol. Ei! Hei hetkinen, mihinkä sä meet? Mä seuraan sun. Mä oon tietää, mistä tää kääpiö käy. Mä en oo ikinä kattonut, että mihinkä se menee tää yläkerros. Kääpiö? Kääpiö? Pakko myötä, en muista pitikö tappaa. No voi perkele. Muodosta vaan humppadumppa ja tervetuloa stream pariin. Lähinnä ajattelee, että sillä on tuo kuppi kädessä. Ei se oo kuppi, se on lihaveitti. Pikselit saattavat hämätä, mutta se on lihaveitti, mitä se pitää kädessänsä. Mutta voidaan me yrittää sitä silti lahjoa alkoholilla. Onko se kääpiö se, joka menee tuon saakelin maton alla, koska... Toi. Ja taas tää sirkusmusiikki jatkuu, voi pojat. Hieno animaatio siinä tapauksessa. Odotetaan, kun se kääpiö tulee takaisin, niin... voidaan tutkia sen käyttöä paremmin. Kato, se oli ihan veitä. Eniten mä tykkään tosta sen hatun heilumisanimaatiosta. Se on aika villi. Hei! Ota tää. Look at this. It's for you. No, perkele! Pysähdy hetkeksi aikaa. Ota viski. Tapa kaikki. Ota viski. Tapa kaikki. Valitse toinen. Ota nyt se saatana viski! Take it. Take it, you small piece of shit. Tässä edes teettää keittiössä. Käyt vaan kiertäis tosta noin ja lähdet vetää.
Oho se perkele, pikselit huijasivat minua. Haasta oikeuteen. Taistelee tän taulun kanssa. Mut... Se olisi vähän hölmö, jos ei pitäisi tappaa kaikkia, koska... Tai siis vähän hölmö, jos pitäisi tappaa kaikki, koska... Tuota kääpyötä ei voi enää tappaa. No, palataan tallennuksissa hieman taaksepäin. Itse asiassa seivataan tähän, koska mä en ole ihan varma, että onko mä tehnyt mitään järkevää tässä välissä. Mutta, load game. Se oli varmaan tää. Joo. No, katsotaan. Kuinka tässä käy näin? Au perhana. Ampukaa toisen, please. Tässä saattaa mennä hetki. Mulla oli viimeksi ihan täys munkki, että mä sain nää tapettua. Oh shit, okei, nyt mä jään paskaa paikkaa. Siis jos tän pelin ratkaisu on, että tapaa kaikki, niin mä syön shortsini. Miten se kääpiö menee? Siinä se on vielä hengaa. Mä voisin saada sen tapettua tuolla... Tuolla. Seipäällä, mutta mä en ole ihan sata varma toimikseni. Mene nyt helvettiin sit mun tieltä. Se kuolin animaatio kesti niin kauan, että Jansa Luuki ehti tulee paikalle. Terve vai. Tervetuloa striimin pariin. Ja yrittäminen jatkuu. Tappakaa toisen, please. Fucking kill yourselves. Come on, mate. Tämä on ammu kaverisi töihin päivä. Kele. Hei, Jansa, sä oot Aloinin the Dark Mestari. Pitääks mun tappaa se kääpiö tää mestä, että mä pääsen etenee? Koska mulla on tässä tallennus nimeltä Idiootit, missä kaikki muut on kuollut paitsi se kääpiö. Niin, pitääks mun tota listiä se kääpiökin, että tää peli menee eteenpäin? Mä tykkään siitä, että nää oikeesti nää hahmomodellit jää vaan kuolee tohon joksikin 8 tunniksi. Mä en välttämättä haluaisi tehdä tätä näin niin kuin seuraavaa tuntia ja yrittää jäädä henkiin. Tää onnistui ekalla yrittämällä niin helvetin hyvin. Tää on nyt ekalla yrittämällä niin helvetin hyvin, että mua harmittaa, jos mä joudun ottaa tämän uudelleen. Ja vain kuolemaan 1000 kertaa sen takia, että tää peli on musiipää. No, sitten mä kuolin sinne.
koska mä oon ottanut tuossa ton biljardipallon, mä avasin sen oven, mikä sille biljardipallolla aukeaa. Tai oikeastaan mä siirsin sillä biljardipallolla sen saakelin hyllyn siitä oven edestä. Mutta ongelmaksi koitu lähinnä se, että se officeen takana oli vielä lukossa. Ei tarvitse tappaa. Mä kokeilen vielä kerran. Jos mä nyt kuolen, niin mä loadaan vaan sen tarkoituksen, missä mä olin äsken. Se yks vaan kuolee. Mä selvisin tästä no-hittinä viimeksi. Mä en ottanut osumaan, noin kaikki vaan tappoi toiseensa. Joo. Load game. Niin tosiaan, mä oon tämmöses pisteessä, että... Nää on kaikki kuollu. Mä oon ottanut tuosta biljardipallon. Mä olen... Täällä huoneessa ei edes ollu mitään. Mutta tänne mä sain tapettua sen viimeisen jätkän. Tuolla seipäällä mä tapoin yhden niistä korstoista. Ja tuossa toi kääpiö vielä hengailee. Ja sitten täällä. Yläkerrossa. Niin mä avasin sen pilishuoneen oven. Tai sen yhden jutun täällä. Siis joo, mä oon saanut tapettua nyt aikaisin. Siis mulla oli 14 HP, kun mä lähdin siihen touhuun, ja mulla oli 14 HP, kun mä pääsin siitä touhusta, että mä selvisin siitä no-hittinä. Sen takia mä kysyinkin, että pitääks mun niinku loudata se tallennus, missä mä onnistuin kuin ihmeen kaupalla selviä niistä idiooteista. Sen takia tämän tallennuksen nimi on idiootit, koska ne kaikki onnistu tappaa toisensa ennen kuin mä tein edes yhtään mitään. Niin pitääks mun oikeesti mennä takaisin sinne ja tappaa vielä se kääpiö sillä seipäällä tai jollakin muulla vastaavalla. Koska nyt se kääpiö vaan hengailee tää ja tää ovi on lukossa. It's closed. Jatka tästä vai? Ok. Elikkä ei ole pakollista tappaa Mr. Midgettiä. Mä olen kyllä kohta valmis ottaa sen mäyrän hintsiin sieltä, koska... This is very confusing. Sen pillispallon mä tuuppasin tuonne. Se siirsi tän kaapin pois oven edestä. Ja nyt mulla on vaan tää kaappi. Tai siis tää kaappiovi. Jumala, täti oikeesti jätti sen viekasiin. Okei, ilmeisesti put ei toimi tähän oveen. Mä en voi laittaa siihen mitään. Sitten mulla on jumittunut Thompsoni. Derringer, joka on maailman paskin ase. Kruunu. Pilispöytää tuskin pystyy työntämään pois tästä. Ei. Mä tälle pedestaalille laittaa jotain.
Ja musiikki loppu. Lipas hiljaista taas. Sinne jonkun mukaan B. Vessa. Mitä on vessassa? Ei mitään. Kyllä tykkää sitä, että tuossa on niin joku Sakrin Necronomicon tai Necronomiconin kanne, niin pistetty seinällä. Ok, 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 ok. Ihana kattoo noin pieniä verteksi määriä. tää on jotenkin niinku... En mä tiedä, tää on jotenkin symppiksen näköinen peli. Kaikessa ultimaattisessa kökköydessä tää on vaan jotenkin... sympaattinen. Okei, okay, ihan vaan niin kuin for the sake of being able to continue this game. Heit vaan mäyrä, mitä sä olisit veikannu. Koska nyt mä käytin sen pilispalloakin ja mä olin taas jumissa, niin tää on vähän pylly. Sitten se on joku niin hullu ratkaisu, että ota se joulupukki ja sun pois, niin susta tulee uusi joulupukki tilalle, en mä tiedä. Tai joulupuki puku pois. Kiva palata ainakin kun pääsee katsomaan kun joku muu pelaa. Mulla ei, tähän peliin ei ole henkilökohtaista nostalgiaa, niin... Niin. Ei oikein ole semmoista fiilistä, että haluais aina palata niinku joku Resident Evilin kanssa, että voi pojat, pääsimme taas pelaamaan näitä, mutta niin. Sekin vaan vaatii sen, että mä en ollut oikein koskaan en ole ollut PC-pelaaja, niin Alone in the Darkit ei tullut silleen vastaan. Onko tässä kuinka paljon Lovecraftia muuten? Ykkösessä huomattavasti enemmän kuin tässä kakkosessa. Ykkösessä oli ihan niinku puhuttiin Cthulhusta moneen kertaan ja Toi sieltä löytyi muinaisia kirjoituksia, kuten De Vermis Mysteries-kirja löytyi yhdestä kirjahyllystä, ja sitä lukemalla se päähenkilö tuli hulluksi ja kuoli. Se oli ihan mielenkiintoinen endingi. Mutta niin, siellä oli paljon, ja sitten siellä oli kaikkia muinaisia otuksia, mitkä nousi vedestä ja huonasta ja imaisi mut ulottuvuuksiin tuntemattomiin. Mutta tää kakkonen on enemmän ollut lähinnä sitä, että merirosvot ovat nousseet kuolleista ja tämä on sittenkin tuo Pirates of the Caribbean. Patsaalle piti antaa keppi tai tikku. No se kyllä ampui tosiaan sen omaa seipää sen helvettiin. Siltä patsalta pöllittiin se kruun. Joo, pidä sä hauskaa. Sulle ei oo enää yhtään apureita, jotka lisä auttaa sun, joten eat a dick, man. En vaan pistää se tohon maahan. No shit, tää ihan oikeesti laittu sen maahan. Anna sitä takaisin, haluan miekkana. No voi hyvää päivää. Niin. Mä itse henkilökohtaisesti dikkasin enemmän siitä Lovecraft-asetelmasta. En sitten tiedä, että palaako kolmonen ja nelonen jälleen kerran syntyjuurilleen, mutta tää kakkonen on ollut lähinnä tämmönen action-pläjäys, missä räiskitään meneen Tomikaneilla ja kuolleet tuota kääpiöt nousevat haudoistaan. Oikeastaan mitään muuta niinku
mysteeristä tässä ei tähän mennessä ole ollut muuta kuin tosiaan noi epäkuolleet, jotka käyttäytyvät kuin ihmiset, ettei sen puoleen ne vaan on niinku tosiaan kirottuja, jotka vaeltavat maan päällä. Vaikka onkin enemmän actionia kuin edellisessä tai seuraavassa Alone in the Dark-peleissä, mutta pelaan enemmän tätä kuin Resident Evil 6. Niin, mielipiteensä kullakin. Itsehän pidin Resident Evil 6. Olen pelannut senkin pari kertaa läpi. Mutta tässä täytyy tietää se, että on todella harva Resident Evil-peli, mistä mä en pidä. Lähes kaikki sivuosia myöden on hyvin suuressa arvossa mun silmissäni. Joo, siis ei mitään, jos väärin muistit. Ihan ymmärrettävää. Kyllä siitä varmaan on aikaa, kun ihmiset on näitä pelejä pelailleet. Mutta toi. Ihan hyvä veikkaus vaan. Se olisi kyllä voinut olla ihan oikeakin ratkaisu tässä. Sen mä laitan tätä paistinpannu sen käteen. Pistän tämän sen käteen. Musta tuntuu, että se ei halua multa mitään. Tehän pistän tän sen käteen. Use. Käyttikö se? Ne, siellä se on vieläkin. Haluatko sinä kolikon? Haluatko sinä rahaa? Voinko mä lahjoa sut? Se ei taida haluta rahaa. Teköhän muuta voisin runnoa sen käteen. Kivääri. Se ei halunnut kivääriä. Derringerin. Tässä vaiheessa mä vaan yritän runnoa asioita tuon käteen väkisin. Ota nyt saatanane! Haluatko sä koukku? Ei vitsi, mä jätin sen pyssyni tuohon. Take pussy. Pussy? Take pussy. Käyttää nyt, mutta tänne mitään muuta tärkeää. Ei, hyvin hyvä. Joo, siis B-kauhuleffa fiilis on aina ihan jees. Siis kyllä mäkin niinku pidän tällaisesta todella abstraktista, omituisesta kauhupeleistä. Mutta niin, kruunu päähän. Mä otin tän tälle. Tää tosiaan oli ton patsaan päässä ennen kuin mä nysäsin sen siltä pois. Joten se olisi kummallista, että se ratkaisu olisi, että ota se pois ja laita se takaisin siihen. Good effort. Täältä mä nyt tietääkseni olen kerännyt jo kaiken. Juman kautta, jos tää peli on taas hajonnut niinku ykkönen. Se oli kyllä raivostuttavin tunti, mikä mä olin viettänyt videopelien parissa. Yritän tunnin tappaa bossia, joka on vaan pukannut silleen, että se ei kuole. Muistipätki. Ja kyllä, tässä on hiippailtu niin paljon edestakaisin tätä mestaa, että vähemmästäkin sitä unohtaa asioita. Voi tapatsa sitä työtää. No. Se on hyvä, kun toi ihmeen kokinrääpäinen huutaa jossain vaiheessa vaan toi help me! Sitten kukaan ei tuu sen apuun, niin se vaan jatkaa palloiluansa. Eikä mainitse enää asiasta. Mistä tää siirtää? Tää näyttää vähän erityiseltä. Ei, se oli vaan vähän erilaista mössöä kuin muut. Kuusesta me saatiin se pilispallo.
Mä en tiedä, miten se pysyi edes nokuusen oksilla, mutta siinä se oli. Tää on kummallinen. Tää näkyy toi hämähäkki ja se on niinku... No se nyt on siis ihan backgroundia. Täällä näkyy muitakin eläimiä eri huoneissa, mutta niinku... So that's completely useless. Suhteellisen hyvässä kunnossa tää kartta. No yleensä tämmöisissä peleissä nää on niinku ihan täysin tuhoutumisen partaalla, mutta tääkin on vaan tosiaan jäätämäkokoisia hämähäkiseittejä ja vähän halkeilleet lattiat. Että tämä nyt ei sentään ihan niinku täysin mikään kuolleiden kartano ja sen halkeilleet lattiat sun muut nyt ymmärtää, kun tää nyt varmaan on joku 1000 miljoonaa vuotta vanha mesta, mutta... Ei helvetti! Mitähän tää peli nyt mahtaa haluta mulle? Jättimäisen hirveen pään. Leikkari 1-versio kuulostaa vallan mainiolta. Niinku yllättävän niinku hieno yksityiskohta tuo, että kun toi lamppu välkkyy, niin tuossa vessanpöntössä näkyy pieniä heijastuksia. Speaking of, yllättävän puhdas vessanpöntö tällaisessa mestassa. Zombies pitää paikat puhtaina. Closed. Don't understand. Idioita otetaan kyllä vastaan, jos... löytyy. Because I'm completely baffled. I have no idea what to do. And this closet is very scary. Pudotaan kohta teidän saatanan teidät lattialle. Mitä siihen sanotte? Häh? Poltan tämän teidän kämppänne. Vaan yrittänyt tehdä sitä. Mä olen niin kovasti yrittänyt. Paljon yksityiskohtia puutteesta peliä ei kyllä voisi syyttää millään tavalla. Esirenderöidyt taustat ovat hyvin etipeliä sitten niinku näissä vuoden 90 ja mikä elementti tämä peli nyt sitten oli. Siinä niiden silmät hohtaa. Olet hyvin kummatuksellisia patsaspäitä. Tässä täydä saakelin tämmönen juttu. Se kruunu tähän. Älä sit. Pistä pyssy tähän. Älä sit. Pistä miekka tähän. Ei sit. Pistä viinakset tähän. Ei sit. Tää kirjaimellisesti mulla on kohta runnon, mutta tää ei oo ikisen esineen, mikä mulla on. Tää vois liittyä siihen yhteen putsleen. Voodoo magic! Oliks toi vihje vai oliks toi vaan heitto? Because if it was, you need to elaborate your hints on this one. Chess and magic. If the White Queen seeks the throne,
The king must empower her. May the amulet laid in the center of the sign open the doorway to space. Amulet. The key to the royal gambit. Se oli heitto, ei ollut. God dang it! This Gaelic poem might have helped Crowley to defeat Tartakover, the man who fed amulet the devil in the box. Amulet laid in the center of the sign. Have my offering of a gold coin. I don't think it's working. Have my offering of a crown. Billiards manual, vaikka tässä lukee manual, niin tämä ei edes ole mikään ohjekirja. Tämä vaan kertoo sitä yhdestä jätkästä, johon mä olen tappanut jo. So downhearted was I, yet I did see a ruffian by the name of DeWitt accomplish what I had thought was impossible. The fellow actually managed two triples before my eyes. Yet, as soon as I could, between two sessions, I would practice my skill with the two bands. I managed some splendid shots, but I was far from attaining my dream of potting three balls at the same time. The legendary shot. I leave that to the expert players of Mandarin. With Q. My offering of whiskey. Take it. Just fucking take it, man. Okay. Okay, I will go away now. Kirja näyttää vähän erilaiselta tossa, mutta sitä ei voi ottaa. Oikeesti lievästi nyt hämääntynyt siitä, että mitä tässä pitäisi taas tehdä. Ei, väärä huone. Tuonne. Jos mä koitan lähteä pois täältä mestasta, niin takaisin sinne, mistä mä tulin. Go even deeper to the abyss. Tuosta ovesta ei kannata mennä. Siitä kuolee. Tippuu suoraan kadotukseen. Eli toisin sanoen helvetin korkealta helvetin syvälle. Mitä toi boksi tossa päällä? Onks se jotain mihinkä mä saan runnattua tän kolikon? Ei.
vielä jännä, kuinka tässä pelissä on niinku luuppaavat musiikit. Silleen, että tässä on niinku tietty soundtrack, joka pyörii ympäri. Ettei koko ajan se ole sama musiikki. Silti jostain hiton syystä soi melkein koko ajan se saa... Ai saatana! Niin, tosiaan. Se pillispallo mä oon tietääkseni käyttänyt. Olin menossa sinne, mistä tää alkoi, mutta päädyinkin tiputtautumaan omaan kuolemaan. Tästä ovesta ei pääse. It's locked. It's closed. No, samalla tavalla. Mua harmittaa, että ne ei jostain kumman syystä ole, että Dark 1 ja 3 julkaisi PlayStation, mutta ainoastaan Dark 2. Aika mystistä. Eikö aloin niitä Dark 1 mukaan pleikkarille? Mä olin jotenkin siinä tietoisuudessa, että Ykönen olis pleikkarille. No, olin väärässä. Ei, älä nyt takaisin sinne hissiin, kun ei persi sun kanssa. Well, you're dead. Ja tuolta me tultiin tänne. Okei, edes tää alkumestassa ei ole mitään erityisen mielenkiintoista. Siis... Tässä vaiheessa mä otan vastaan jopa ihan suoraan tietoisia vastauksia, koska mä alan pelkäähän, että sen saakeli tonttun tappamatta jättäminen on kussut tämän pelin mulle. Carby. Ei ole, ja olen varma siitä, että Alone in the Dark 1 ja 3 olisi myynyt tosi hyvin Pleikkari 1:lle. Se ei varmasti pitää paikkaansa. Infogrames oli vain enemmän PC-julkaisia kuin konsoli-julkaisia. Ehkä tämä myös saattoi johtaa Infogramesin katoamiseen jossain vaiheessa pelihistoriasta. Mut joo, tässä vaiheessa mä tosiaan vain juoksen ympyrää. Please, kertokaa mulle, mitä on pitää tehdä. Koska se saakeli tyhmä tonttu vaeltaa täällä vielä, ja mä en mitenkään halua uskoa, että se olisi niin mulkvisti, että... Toi. Sen kuolema vaikuttaa sitä pelin kulkuun. Tällöin sitä 3D-kolmosella on julkaistu Alone in the Dark 1. Okei, tässä vaiheessa mä voin sanoa vain, että Infogrames vain toi luotti väärään julkaisijan. Tai väärään laitteeseen siis, sori.
on, saa, kerro mitä mun pitää tehdä. Mä en ihan oikeesti keksi enää mitään. Mä olen nyt kokeillut siellä tähän mennessä tätä peliä, niin mä olen kokeillut joka ikistä esinettä, mikä mulla on taskussa, joka ikiseen paikkaan, mihinkä mä olisin niitä voinut runnoa. Mikään niistä ei tee mitään. This is dumb. It's so dumb. Kokeillu miekkaa lattialle, niin siis tähän. Olen. Se mun ongelmani onkin. Mä olen kokeillut laittaa nää kaikki aseekin tähän lattialle. Vittu, jos sä nyt toimit, niin mä syön sut. Koska siinä tosiaan on tommonen samanmoinen jälki, kuin minkä näköinen tää miekka on. Mutta... He don't do it! Mä oon yrittänyt pistää derringeriä ja kivääriä ja kaiken mahdollisen, mikä mun taskuista vaan löytyy. Kyseessä tätä paistinpannua mä en oo koittanut laittaa tähän. Selvetissä ottaa sitä paistinpannu. Sit se pitää jotenkin asetella oikein. Niinpä. Mulla kävi se just äsken mielessä, että kun se saatana ykköseskin olisi joku yhden pikselin kohta, missä täytyy heittää se saakelin lamppu. Niin kai tääkin nyt. Mutta kun tää asettaa, vaikka mä asettaisin tää mistä asennosta, niin tää laittaa tän lattialle täsmälleen samalla tavalla. Niin kun vaikka mä seisoisin kuinka päin, niin tää laittaa ton aina tietyllä tavalla lattialle. Mistä sen aina noin päin? Muuten ihan hyvä idea, mutta... Tällä on jonkinnäköisiä asetteluongelmia tällä miehellä. Tuossa on vielä tuonne saakelin miekan kuvaakin tuolla... Niinku ikkunassa. Onko joitakin ovia mihinkä en ole päässyt? No siis... On. Kaksi. Toinen on tämä. It's closed. Sillä biljardipallolla mä pyöritin tän kirjahyllyn pois siitä oven edestä. Mutta se ovi siellä takana on kiinni. Sitä ei saa auki. Sitten täällä alakerrassa oli yksi ovi, mikä oli kiinni. Tää iso ovi tässä edessä. Se on myös kiinni. Kaikki muut ovet on käyty. Tuo laatikko peli biljardihuoneessa. Niin. Pitääkö siihen runnoa jotain muuta kuin se biljardipallo? Koska mä olen siihenkin yrittänyt tunkea vaikka mitä mulla on ollut taskuissa. Laatikkopeli. Keinen laatikkopeli? Niin siis... Tarkoitatko sä tätä? Tykkää siitä, miten tää ei pyörähtää. Mä oon tähänkin koittanut tosiaan runnoa kaiken, mitä mun taskuissa on. Mutta ei se vaan ota. Ainut, mikä tähän on mennyt, on ollut biljardipallo. Ja se oli just ihan se, mikä siirsi sen kirjahyllyn pois sitä oven edestä.
tosiaan sitä pidispalloa ei enää käytetty. Ainoa mitä se teki oli, että se tää kaappi lähti siirtyyn tästä oven edestä. Tää ovi on yhäkin lukossa. That's my problem. Mä oon yrittänyt työntää tähän miekkaa. Mä olen yrittänyt kaataa sinne tän pullollisen viinaksi ja mä oon yrittänyt lahjoa sitä tällä kolikolla. Mä oon yrittänyt, muistaakseni mä oon yrittänyt työntää tää kruunuukin sinne. Joo, ei se tee mitään. Toi Hook on vähän mysteeri, se voisi mennä roikkuun melkein mihinkä tahansa. Toi ei ota. Juu, ei mitään, ihan, jos vaan keksit, niin... Please do tell, because I'm kind of stuck. Ja sirkusmusiikki vaan jatkuu. Mikä hyötyä tästä paperipussistakin? Eikä vähän omituinen esine. Blown up paperback. Räjähtääkö sinun pakeleiden sen päältä? Ei, se voi ottaa vaan mukaan. Aivan muistin rattaa pyörii ja narisee. Se on. Se on se tapa, millä munkin muistini toimii. Sumeasti ja mustavalkoisesti. Pyöri tässä pussisi. I'm not just here for fun, you know. Siis mulla on tää ihmeen pussi, mikä mä voisin boksauttaa, mutta kun sitä sellaistakaan kohtaa ei tässä pelissä tullut, että sen olisi voinut posauttaa. Pakko laittaa taas Final Fantasy 8 koneelle. Onks moneenkin kertaa pelannut läpitty? Yksi kaveri on puhunut kauheesti Final Fantasy 8 pelaamisesta viime aikoina. Onks se sulla ihan levyllisenä vai? Onks jostain ladattuna? Vai emulaattorilla? Onko Final Fantasy 8 edes ladattavina mistään? No jos ton paperipussin käyttäminen vie mua nyt eteenpäin, niin sitten... Okei, se on Steamissa. 8-10-vuotiaana, herranjestas 3 kertaa. Mulla on ongelma päästä roolipelejä läpi edes sen kerran. Jossain vaiheessa aina vaan tulee se kohta, että mä oon grindannut leveleitä jonkun 20 tuntia ja sitten mä en vaan jaksa pelata sitä enää. Ei vie eteenpäin, eikä ole tärkeä. Kerran nyt, mutta enemmän mä haluan tietää, että miten mä pääsen pois täältä. Tässä purkassa. Näytä pöydältä. Tässä paskaa vaan.
ja kiilisyy. Tää on kummallinen peli, kun tässä ei ollenkaan tarvitse searchata mitään. Juokset vaan seiniä päin ja jos se on esine, niin se antaa sen sulle. Sen takia mä tästä puheen juoksen jotenkin vaan pitkin poikia hinkkaa seiniä, jos sen löytyisi joku random esine. Mitä mä en vaan oo nähnyt, koska pikseli. Voi vaan käy niinku kääntämässä, jos noin lähtee menee. Se on kyllä aika jännä, että se yksi vihollinen antoi mulle safkaa, että mä sain helaa. Hyvä auto. Kellarissa, missä oli se nukkuva zombi ja pamauttaa paperipussi, että se herää, mutta tässä voi aina tietenkin improvisoida omalla tavalla. Niin. Mä vaan juoksin sen edestä silleen, että se meni siihen tiettyyn kohtaan ja mä sähti alas. Oho. Eli se on tällä hetkellä aivan täysin turha esinä mun inventorissani. Oh well. Mä oon kyllä oikeesti yrittänyt käyttää tuota eri vihollisia sitä silleen, että mä olisin se ei käyttänyt ne sillä, mutta tietysti mä oon käyttänyt sitä ainoastaan väärin vihollisia. Oh shit. No, sillä välin kun sä pohdit, että miten tää peli jatkuu, niin mä teen tästä toiminnallisempaa ja lähden juokseen tänne näiden keskelle ja toivon, että ne tappaa toisensa. Juokse nyt saatana. Oho. Mä olen hyvin lähellä sitä, kun mä katson internetistä, mitä pitää tehdä. Oikeastaan tehdä näin. Load game. Mit. Hei, kääpiö, missä sä oot? Tapa toi kääpiö. Mä oon se kääpiö, lamo. Kill the midget. Se ei droppaa mitään. Mä olin vähän pettynyt. Eikä tuolta kääpiön jämältä ei saa mitään. Missä on tuo luukku? Tarkoitatko sä tätä ovea?
se on auki. Se on toinen puoli vaan. Se on sen oven tämä puoli. Siit luukussa työnnettiin se viinipullo ja sit se jäbä kävi hakee sen. Tää ratkaisu on joku ihan fucking out of nowhere, missä ei ole mitään järkeä. Ootko kokeillut tuota soitinta? Niin, tätä. Joo, tähän meni ne kaksi tokenia. Bronssinen tokeni avasi tän oven. Täältä mä sain ton bulletproof vestin. Thompsonin lippaan ja sitten jumittuneen Thompsonin, joka päätö ei muuten ole vieläkin jumissa. Ja sitten kun siihen tunki kultaisen tokenin, niin se purskautti pihalle tämän kolikon. Eli kyllä, on tungettu asioita siihenkin. Asioita on tunnettu paikkoihin ja ne ovat tuntuneet ikävältä. Mieleen. Onpa mä yrittänyt tunkea siihen sitä duploonia. Olen. It does nothing. Käpion yksittäisestä tappamisesta ei ollut mitään hyötyä, mutta mä nyt yritän vaan niinku tehdä jotain, että mitä jos nämä kaikki kuolevat? Odotan, että nää tappaa toisensa. Koitan tätä mäyrän strätsiä. Juoksen sille portaita edes takaisin, odotan, että nää tappaa toisensa. Niistä on kaksi kuolluja. Tää ei välttämättä kyllä ole mikä on paras stretchi. Hyvin ainakin osuu toisiin soitteen sen puoleen. No!
Noniin, koittakaa nyt saada se yks vielä hengiltä. Ah, okei, se ampui sitä toista ja nice. 2 HP. Oh shit. Perkele. Okei, okay, mä käyn hälyttäis nää kaikki. Niin se suoraan sinne portaisiin. Mene nyt helvettiin. Kiitos. Yritys jatkuu. Oh shit, värmeistä. Mä edes onnistuin juokseen tonne, että hän pääskee. Noni. Hei. Noniin. Everybody gather round. Let's all do this stupid thing now. Where you all die of your own stupidity. Okay. That is very fine. I just keep shooting until everybody is dead. Tää on kyllä oikeesti ihan hyvä strätsä. Mulla vaan kävi helvetin hyvä säkä sen ensimmäisen kerran, kun mä satuin juoksemaan sitä pöytää ympäri siellä ekas huoneessa. Merirosvohumpat vielä soi. Juu, olen tällä hetkellä aivan täysin jumissa. Jos tää ratkaisu, mitä mä tässä nyt yritän, ei toimi, niin mun on vaan pakko katsoa netistä, koska mä en, niinku, en oikeesti edes pysty arvaamaan, että mitä tää peli haluaa musta. Ellei joku sitä sitten ehdi kekkaamaan sitä ratkaisua. Sitä ennen, mutta jos tosiaan, niin kukaan ei saatu keksimään, miten tää ratkeaa, tai tietämään, miten tää ratkeaa, niin it's to the internet with this. Koska niin hauskaa, kun putseleja onkin loppuun, kun katkoo niin kuin itekseensä, niin ongelmaksi koituu lähinnä se, että sitten kun sä oot yrittänyt laittaa joka ikisen esineen joka ikiseen paikkaan ja peli yksinkertaisesti ei etene vaan sen takia, että se on niin kryptinen itsessään, niin se lakkaa olemasta hauskaa. Noni, koetakaa pistiä toiselle, please. Nyt se on joulumusiikki jostain syystä. Okei, kohta on enää yksi jäpä jäljellä. I think. Noni, nyt on enää yksi jäpä jäljellä. Noni. Mä on paskaa olla kuollut. Pistetään se siihen. Sitten otetaan miekkatikku ja pistetään menee tän jätkän. Ei sehän niin vaan mek. Tää hit detection vaan on aivan järkyttävä. Oh god. Jos toi hit detection toimis niinku mitenkään loogisesti, niin tää ei välttämättä olisi näin todellisesti. Perhana mä saisin just hengiltä.
Dead Ringer johtos. Okei. Nyt joka ikinen näistä pyssymiehistä on myös kuollut. That took a while. Säästyttiin täysillä heloilla kumminkin. That's the main point. Täältä saadaan vilispallo. Tää huoneeseen ei ollut mitään, mutta tarkistetaan sekin vielä varmuuden vuoksi. Ja nyt tosiaan ainut jäljellä oleva asia, mikä mä voin tehdä, on pistää tuo vilispallo tonne masiinaan ja katsoa, mitä tapahtuu. Save game. Tuohon. Ah, viskipullo. Kuinka sinut unohdinkaan tänne? Billiard ball, use. Kruunu yläkertapatsas. It's closed. Totta kai se. Menen tänne, koska tämä on lähinnä. Kruunu yläkerta patsas. Mistä tää yläkerras edes on patsas? Oliko mulla muuten Derringerin kuteja? Ah, mä ammuin kaksin. Niin mä vähän aattelinkin. Onks tää patsas jossakin? Siis mitä? Tuo patsas! Tuo patsas, mikä on aivan täysin background-objekti. Mikä ei niinku millään tavalla näytä siltä, että se olisi mitenkään esillä missään. Syökää nyt vittua! Ei jumalauta! Se on saatana ihan täysin tausta-objekti. Vitussa sen oli se saatana. Carnby. Ei tuo. Missä se on? Missä se on? Missä helvetissä se on? Tuossa. Chess and magic. White queen seeks the throne, the king must empower her. The king must empower her. May the amulet laid in the center of the sign. Siis niinku... Niin, toi patsas oli White Queen. Se oli White Fiton Queen. En saa sen pitänyt vittu arvat. Ei jumalauta. Toi ratkaisu vaan ärsyttää mua. Noniin, ja sitten tähän mystisesti vaan keskelle ei vittuja mitään ilmestyy joku saatanan paske. Jaha, mut kaappaa taas ufot. Et sellaista. Dear Mr. Jack, sorry, stop. We have no more red balls for the tree, stop. Hope you got the case of champagne. Again, sorry, stop. Hector Coward, Xmas Acme Limited. Joo, selvä. Otetaan hömpsyt ja jatketaan matkaa. Miks
se määrä esineitä, mitä mä oon yrittänyt runnoa niinku eri paikkoihin. What the fuck, kuka sä oot? A loading clip. Mutta ku... Mulla on kaksi nyt näitä pyssyjä. Oko. Okay. Miten jos mä ammun sut vaan tällä? Ja ihme Bruce Lee. Ai saatana! Tää peli menee oudoks! Tää peli on kyllä ollut outo tähänkin asti, mutta tää vielä oudommaksi menee. Voidaan toi. Tallennetaan uudelleen peliä, että mun ei tarvi juoda sitä enää. A Tommy gun and a loading clip. Okei, okay. Mulla on vielä 60 tässä. Find a grenade! Voi pojat! Ja flaski. Tässä ei varmaan enää panoksia. Jep. 30 kutia. Okei. Mikä toi? Ah, fine. Okei, tossa toi Jack in the Boxi, mikä oli tosiaan Jack in the Darkissa. Tunnetaan myös nimellä One-Eyed Jack. En tiedä, mikä se... yhteys siihen piraattiin on, josta tässä pelissä on puhuttu vähän siellä sun täällä. One Eye Jack sitä ja One Eye Jack tätä. Oh shit. Mikä sun juttu? Onkohan tää joku tää peli yksi silmä ja onko justiinsa se? Onkohan tää peli joku final boss man? Ei se ainakaan mennä kuolla äsken, kun sitä ampuin. Ei ottanut kuollakseen. Ah, se likka ei ole täällä enää. Ah, no. So, what's your deal, Mr. Clown Man? Olen aivan varma, mihinkä tää mun pyssyni ampuu. What the fuck? Se vaan alkoi tekee jotain ihme flippei. Oh shit, käärme! Ah, god! Se tahtoo rakkautta. Niin halus noi käärmeekin. Jesus. Hei, jos se saisi tällä granaatilla. I don't see why I should blow everything up. En mä tiedä, rajoita toi nukke. He's a dick.
He's a roi dick. Voinko mä teleportaitua tällä taas? En. I have chosen one path, and it has led me here. Vähän niinku Nemesis, mut ei kuitenkaan. Jos se näkö sen pelin alussa jo. Voinko me räjäyttää se 1000 päreiksi tällä? En. Vastaus on, että en. What the fuck? No kärmeet vaan niinku rektaalu saman tien. Mä en keksi oikein mitään muuta paikkaa käyttää tuota avainta muuta kuin se ovi, minkä mä avasin, mutta... Tunketa granaatin tonne. Ei sitä. Jätä avainta siihen. Lyö sitä. Peli oikein pätkäsi, kun mä löin sitä. Mä pellellä viunaa. Musta tuntuu, että se pelle haluaa musta vähän enemmän kuin pelkät viinakset. Se on kyllä mysteeri toi ime viinapullokin. Mä oon sitä kantanut mukanani ja siitä ei oikein mitään hyötyä ollut. Ainoa mitä mä voin tehdä tällä viinapullolla on se, että mä juon tämän, joka maksaa mulle 5 helaa ja tää jatka menee känniin. That's literally everything that happens. Okei, koske muuhun. Mitä tapahtuu? Miksi multa helaa? 24. 24. Okei. Okay. Klovni vain haluaa rakkautta. Tämä selvä. Asia selvä. So, you okay there, Mr. Clown? Jos oikeesti haluaa viinaa. Viina. Droppa tuohon noin. Ota viinaa, herra Klovni. Ota se saatanan pullo ja juo. Pakotaan sun kohta juomaan. Ei sit. Mä Klovnilla on bileet. Tää on kyllä kumma mielestä. Mitä mä pääsen noista käärmeistä ohitte? Niitä on ihan järkyttävää sit tuo. Ja ne insta tappaa mut. Tai sit sun on tarkoitus tappaa, mutta se ei hyökkäys pukaa. En olisi yllättynyt. En olisi millään tasolla yllättynyt. Katso minua, Carby! Katso kuinka hauska minä olen! Wee! Wow! Woo. Joo, se on. Tää Klovnilla ei ole kaikki hyvin. Ei ole kiki hyvin. Tuolla on käärmeitä. How do I become unaffected by snakes? Olen kännissä. Voinko mä kännis hiippailla käärmeiden ohi? At least I tried. Mitäs mä ammun sut? Ei oo niin, mä yritin lyödäkin sua jo. Fuck you, Jack! Alright. Noniin, herra Klovni. Aika se tullut. Kovin uhkaavan näköinen, kun se kävelee tolleen mua kohti.
tuntuu, että sitä ei voi tappaa. Jotenkin on vaan semmonen niinku erikoinen fiilis, että this clown is unkillable. Se on hyvä, kun mä pääsen niinku etenemään tässä seuraavaan paikkaan, ja kaikki mitä mä siitä sain oli seuraava jumikohti, joka on täällä käärmeitä. Tää huone tosiaan oli ihan täysin tyhjä. Tuosta mä sain kivääri ja lippahan. Meistä ei saa mitään. Tuossa on ovi Klovnin työ. Ei perhana, pitäisikö mun ohjata se Klovni pihalle tuolta? Follow me, clown. I have something for you. Sä oot kyllä maailman hitain Klovni. Come on. Come on! Come on! Come on! Come here, little clown. Come here. Carmi, watch out! A poisonous snake! Miks toi kuulosti jotenkin tutulta jostakin? Hei, kato Clovni. Kato mikä tässä on. Tässä on sulle ystävä. I have found a friend for you. On mulla ystävä. Ja ei se oo kiinnosta. Mitä jos mä vien sut tänne? Ei oo perhana! Täällä mä en oo ollut vielä. Täällähän oli jo kokonainen alue, missä mä en ollut käynyt. Kokonainen alue, jossa on tasan... Ei mitään! Wow! Tuo Klovni oli kyllä pelottava 5-vuotiaan jansaa siinä, missä on vuonna 93. Millä perkeleellä sä oot päässyt tän pelin vuonna 93 5-vuotiaana läpitte? Miten sä olet päässyt tän 5-vuotiaana läpitte, herran jumala? Mulla on niinkun... Sakeli... 22 vuotta etuaikaa, tai tuohon lisäksi vielä, ja mä olen siltäkin kykenemätön pääsemään tätä. En tiedä itsekään. Ajan avulla ja vähäisellä pelimäärällä. No se on kyllä totta. Monta peliä on menty aikana läpi pelkästään sillä, että on ollut yli jotain 3 peliä, ja ne on ollut kaikki ne, mitä sun on ollut pakko pelata, kun ei sulla ollut muuta. Mutta tämähän nyt on aivan uskomattoman typerää, kuten mä tässä, tämä Klovni tulee minun päälleni ja on silleen, että minä olen Klovni, minä hypin vähän tässä ja sitten minä kuolen. Mä näyttäisin, että sillä voisi tehdä jotain, mutta ei voi. Dear Mr. Jack, sorry, stop. We have no more. Toi tuntuu olevan lähinnä vihje vaan siihen, että mistä löytää se saakelin biljardipallo, mutta kun se nyt oli maailman yksinkertaisin asia löytää. A doubloon, use. Rauhoitus nyt, herra Klovni.
Vuonna 95 menit läpitse, eli 7-vuotiaana. Siinä on silti 20 vuotta ikäeroa, mikä mulla on siihen, ja mä en sittenkään ymmärrä, mitä vittua mun pitäisi tehdä. Miten sä päättelet tässä vaiheessa yhtään mitään? Sulla on vittu koukkuja, paistinpannuja, vittu kaikki mahdollinen ja mistään ei ole apua. Mä melkein luulisin, että mulla on nyt tää avain, niin mä voisin mennä takaisin tänne ja teleportoitua sinne, mistä mä tulinkin. Mutta ei, tämä peli ei anna. Eiks mä saanut jossakin amuleti? Mikä se meni? Mikä se amuletti meni? Mä poimin sen siitä maasta ja nyt mulla ei oo sitä enää. What? Onko se amuletti kadonnut mun inventorista? Pitäisikö mulla olla se amuletti vielä? Se on juotu se amuletti. Panttasi sen ja sai siitä viinarahat itselleni. Koska näissä peleissä on vain paljon sellaisia asioita, että mä vaan en usko siihen, että nää toimis oikein, koska se ykkönen meidäs... Onneksi mulla oli tallennuksia eri paikassa sitä ykköstä, mutta se ykkönen meinasi jäädä siihen, että mä en olisi päässyt sitä peliä läpi, kun se... pukas se vikabossi. Silleen. Mut... mulla ei ole sitä amulettia enää. That's kind of alarming, man. I don't like this. I don't like not having things. Sieltä tuo tulee. Mennäs tähän summonointiplatformille. Kävele siihen. Räjähdy. Ei sitten. Mulla on täällä yksi tallennus, missä mulla on vielä mahdollisuus mennä takaisin sinne ja yrittää pistää se amuletti. Siis kyllä englannin osaaminen ei todellakaan ole mulla tässä se ongelma. Joo, siis kyllähän siihen aikaan pelattiin paljonkin pelejä läpi, missä vaikkei niistä ymmärrettykään mitään, mutta nyt niinku se kielen osaaminen ei ole mulla tässä se ongelma. Yleinen osaaminen on. Mut voi jumala, mitä sillä amuletille tapahtui? Mulla nyt oli se saakeli kädessä, kun mä teleporttasin tänne. Mut nyt sitä ei oo mulla enää. Ja mulla olisi niinkun avain, että mä pääsisin menee sinne toiseen paikkaan, mutta mulla on sitä amulettia, minkä avulla mä palaisin takaisin ajassa. Load game. Katsotaas. Sen verran mä kokeilen tän viestä, mä menen syömään. Alkaa olemaan 4. Mä testaan vielä tämän asian. Hyvä hölmön näköinen, kun tuolla on toki sakeli juttu päässä. You find an amulet. Take it. Joo, siis kyllähän asiat jää, onhan mäkin
No, Resident Evil 4 ei ole hirveästi putsleja, mutta on siinäkin muutama putsle ja muutama asia, mikä täytyy ymmärtää, mutta mä oon pelannut sen pelin japaninkielisen version läpitte ilman mitään ongelmaa, kun on sen kerran mennyt aikaisemmin läpitte. Joo, okei, se amuletti tosiaan ei jää mulle käteen. Alright, game, alright. Mikä tuossa nurkassa on? Joo, siis se oli tämä. Mä latasin nyt eri tallennuksen, mutta se oli tosiaan tämä. Xmas Acme Ltd. Missä Dear lukee näistä Mr. punaisista Jack, palleista. Sorry, stop. We have no more red balls for the niin kummallinen tapa antaa vihje tässä vaiheessa peliä johonkin asiaan, minkä sä oot tehnyt jo aikaa sitten. Työnnä sitä ämpäriä. Työnnä sitä laatikkoa. Työnnä sitä tynnyriä. Työnnä itsesi seinästä läpi ja huoli. Tää on kyllä niinku... Mulle tää on semmonen peli, että mun pitäis mennä tätä joku saakelin walkthrough kanssa läpitte. No, Jaanassa nyt on mun walkthroughni tässä tilanteessa, mutta niinku, jos mä ihan itsekseni pelaisin tätä, niin niinku, mulla täytyisi olla joku satana läpipelu omas koko ajan vieressä. Pystyykö pellejä työntää? Hyvä kysymys. Jos mä työnnän sen niihin käärmeisiin. Hey clown! I have an idea! Jos tää ei toimi, niin mä menen vaan syömään ja tuo jatkaa sitten huomenna tästä. Aion työntää sinua nyt. Oletko valmis? Musta tuntuu, että se ei mene. Se ei taida liikkua. Jatkaako syömisen jälkeen? En mä varmaan enää tänään mennä, sitten jo sen verran myöhään. Mä jatkaan sitten huomenna vasta. Huomenna vasta. Molskis. Sinne meni Carmby. Mut joo, meikä vois mennä tästä sapuskoimaan ja katsotaan sitten huomenna. Jatkan tästä. Tästä tilanteesta johonkin aikaan. Menisin sanoa, että jollakin kanavalla, mutta tällä kanavalla tietääkseni. Vähän on lollero Game Over, joo. Nyt käydään vaan viskaamassa tuolta kalliolta alas ja teijäpää kuolee. Mut joo. Tosiaan. Ai ai ai. Mä siirryn tästä sapuskan pariin ja me näemme huomenna tosiaan näissä samoissa merkeissä. Kiitos vaan jälleen kerran kaikille katsojille siellä näyttöpäätteiden toisella puolella on ollut taas ihan mukavaa pelailla pitkästä aikaa ja keskustella ihmisten kanssa. Ja kun mä sanon pitkästä aikaa, niin viimeksi eilen ja sitten edellisenä päivänä ja sitten you get the idea! Siitä on melkein 24 tuntia. Olen niin yksinäinen. Mut joo, hei, tosiaan, kiitos ja näkemisiin.